Totta vai tarua -sarjassa selvitellään Kaakkoisrannikkoon kohdistuvia väitteitä. Tässä jaksossa tutkitaan väitettä. Pyhtää on uusi Hanko. Totta vai tarua? Väitettä on tutkimassa toimittaja, kirjailija, TV-tähti Kimmo Ohtonen. Hankohan on tunnetusti helsinkiläisten suosima kesämökkikaupunki ja lomakohde. Mutta viime vuosien aikana vähin äänin täällä idässä on noussut Hangolle haastaja. Nyt mä oonkin selvittämässä, onko Pyhtää uusi Hanko. Otetaan heti alkuun tarkasteluun etäisyys Helsingistä. Niin Pyhtäälle kuin Hankoon on kutakuinkin sama matka, mutta moottoritien ansiosta tänne Pyhtäälle pääsee nopeammin. Niin ja tarvittaessa tänne voi tulla tätäkin isommalla koneella. Etäisyydestä Pyhtäälle piste. Pyhtään tutkiminen aloitetaan mereltä. Oppaakseen meriretkelle Kimmo saa todellisen Pyhtää-tuntijan, ex-kunnanjohtaja Olli Nuuttilan. Hyvä nähdä. Kuin myös. Kimmo. Olli. Tavat. No niin, tää on siis meidän menopeli sitten. Tällä mennään. Tää on pyhtääläisvalmisteinen vene tiiskeri. Pyhtäällä on pitkä historia veneenrakennuksessa. Heinlahden veistämö, joka näitäkin tekee, niin se on jo vuonna 1928 perustettu, eli 94 vuotta. Ja pyhtääläiset on kauhean ylpeitä siitä veneenrakennusosaamisesta, mitä täältä löytyy. Tämä on semmoinen nopeakulkuinen matkavene. Tällä mennään. Ruvetaanko me ottaa köysiä Köydet pois? irti, Joo. fendarit irti, niin sitten päästään menemään. Minkälainen se elinikä yleensä on veneellä? Niin, onhan veneiden elinikä kohtuullisen pitkä, koska ensimmäiset tiiskeriveneet on muistaakseni vuonna 1972 tai 1971 tehty, valmistettu ja ne on edelleen kulussa. Nyt me ollaan ymmärtää tarkemmista, kun veneet nimetään ja siihen tulee niin vahva tunneside, että jos se yhteinen matka kestää sen 50 vuotta, niin ei ihme, että se on aika niinku perheen jäsen melkein. Joille miehille se on tärkeämpi kuin vaimo, mutta en lukeudu niihin. Tuo on hyvä, tärkeä lisätä. Pienen merimatkan jälkeen saavutaan Keihässalmeen, jossa Kimmo pääsee tapaamaan juuri Pyhtäälle muuttaneen Heikki Mustosen. Terve. Terve. Kiva tavata. Kuin myös Heikki. Kimmo. Nämä on siis sun tilukset nyt sitten. Joo, me ollaan täällä asuttu nyt 3 kuukautta ja tämmöinen paikka me satuttiin sitten löytämään. Oliko se iso kulttuurisokki muuttaa Helsingistä kuitenkin tänne vähän syrjäisempään? No ei sinänsä, että minähän olen alun perin Inarista kotoisin. Se, että kun mä tykkään tehdä paljon asioita ja Helsingissä, jos tekee jotain, niin pitää lähteä johonkin. Täällä sun ei tarvitse kävellä ulos ovesta ja olla, niin sä pystyt tekemään asioita. Niin se on ehkä se suurin ongelma Helsingissä. Plus, että mä en pysty ostamaan kivoja työkaluja, ei ole tilaa, emäntä ei halua olohuoneeseen hitsivehkeitä eikä muuta, niin täällä on nyt tilaa. Eli parisuhteenkin kannalta tämä on parempi ratkaisu kuin Helsinki. Kyllä, ehdottomasti. Ymmärrätkö mä oikein, että teilläkin te kuitenkin käytte Helsingissä, että ette ole tänne erakoitunut vielä ainakaan? Joo, me molemmat ollaan töissä. Avopuoliso on toimittaja. Hän käy kerran viikossa ja mä oon Vaisalassa töissä. Eli tämä Suomen ainut firma, jolla on liiketoimintaa useammalla planeetalla Suomessa ja Marsissa. Että Mars-mönkeissä on muun muassa meidän sensorit. Eli sun toiminta-alue on Pyhtää, Helsinki ja Mars. Joo. Se on ihan hyvä. Itse asiassa mä oon kyllä lentokenttäpuolella, mutta noin välillisesti. Niin, kyllä se pitää mainita. Kyllä. Mietin, kun asuitte Helsingissä ja te etitte kämppiä täältä seudulta, niin miten nyt kun teit sitä kartoitusta, niin minkälainen se hintataso Pyhtäällä on, kun vaikka verrataan Helsinkiin? No vähän lisää siihen. Meillä on Merihaassa kolmio, 52,5 neliön tehokolmio. Niin vähän siihen lisää, niin sillä saa sitten tämmöisen 1,2 hehtaaria tonttia ja sitten saa 10 hehtaaria mettää ja kasavanhoja rakennuksia ja rantasauna ja merenranta. Mä oon nyt selvittämässä tässä tutkiva journalismin menetelmin, että onko Pyhtää uusi Hanko. Ja Hankohan on monelle tuttu, se on nykyään myös tosi pop ja siitä on tehty biisiä ja ynnä muuta. Ja samaan aikaan tää tapahtuu tosi paljon kaikenlaista, niin mitä fiiliksiä herättää tää olettamus sussa, että Pyhtää on uusi Hanko? Hangosta mulla ei ole hirveästi kokemuksia, on ainoastaan käynyt siellä vierasvenesatamassa nukkunut myrskyn ohitse, mutta se, että
miten se helsinkiläisen näkökulmasta Hanko on näkynyt mulle, niin ei ole älyttömästi näkynyt. Mutta Pyhtää on. Pyhtää aina silloin tällöin kuuluu ja näkyy. Täällä koetaan koko ajan kehittää ja viedä asioita eteenpäin. Ja jopa kalastajat on täällä mukavia, joka on ollut aika yllättävää. Että naapurin kalastaja on antanut tosi hyviä verkkovinkkejä. Ja Oikeesti? Joo. No toi on kyllä, en muista koskaan kuulleeni noin, että niin selvästi sä oot jo nyt todistanut sen, että täällä ainakin ilmapiiri näyttää olevan semmoiselle tekemiselle ja uusille ideoille ja niiden jakamiselle niin aika hyvä. Kyllä. Seuraavaksi Tiiskeri suuntaa Kaunissaareen, vasta valmistuneeseen upeaan vierasvenesatamaan. No niin, Kimmo, nyt ollaan Pyhtään Kaunissaaressa. Niin kuin huomaat, tässä on ihan tuliteräsatama. Tämän sataman ainutlaatuisuutta lisää vielä se, että tämä on aivan tässä ulkomeren äärellä suojaansa turvallinen satama. Niin tässä on monta tämmöistä kiehtovaa elementtiä. Aha. Terve. Moi. Morjens. Kaunissaaren perinteistä lohikeittoa tarjolla. Näyttävä hyvältä. Hyvää ruokahalua. Joo, kiitoksia. Kiitos. No niin, hyvää ruokahalua. Kiitos samoin. Tuolla kun merellä seilattiin, niin ei niinku uskoisi, että yhtäkkiä täällä ilmestyy tämmöinen saari ja sitten täällä on niinku asutusta ja sitten on tämmöisiä ravintoloita täällä. Niinku, että jotenkin hämmentävä paikka. Se on totta. Tämmöisiä paikkoja ei montaa löydy ja oikeastaan enpä ole löytänyt yhtään, missä on näin hyvä palvelutarjonta ja ravintolatarjonta. Et on saaria, missä on ravintolaa ja on venesatamaa ja on sitten majoitusta ja saunoja ja niin edelleen, mutta että samasta paikasta löytyy näin monta, niin se on ainutlaatuista kyllä. Mutta miten täällä Pyhtäällä, niin minkälaista tarjontaa täällä on veneilijöille ja matkailijoille? No, täällä on aika vilkasta nimenomaan musiikkipuolen tarjonta. Meillä on kulttuuritalo, jossa tänäkin kesänä on ollut 13 Suomen ihan eturivin artistia esiintymässä konsertteissa. Ja sitten meillä on tämmöinen saaristomarkkinatapahtuma vuosittain, joka on tämmöisen merenrantakahvilan Sagitan yhteydessä ja siellä Sagitta järjestää konsertteja ja erityisesti silloin kun on tämä saaristomarkkina-aika, niin siellä on paljon actionia. Muun muassa Arttu Viskari on laulamassa siellä samana viikonloppuna. Olavi Uusivirta kulttuuritalolla, samaten Elastinen. Meitä suorastaan hemmotellaan tällä kulttuuritarjonnalla Pyhtäällä. Paluumatkalla Olli haluaa vielä näyttää Kimmolle yhden omista suosikkikohteistaan Pyhtäällä, Longön retkisaaren. Siis kaikista paikoista täällä Pyhtäällä, niin tää on se sun sielunmaisema. Joo, tää on semmoinen paikka, kun tulee tänne, mä oon muutamia kertoja täällä käynyt, niin täällä jotenkin saa semmoisen rauhan ja sielun levon. Niin kun miettii, että eihän nykyään, no varsinkaan Etelä-Suomessa, mutta ei myöskään pohjoisesta, on helppo löytää paikkoja, missä ei ole ihmisiä. Niin. Ja tämmöiset saaret, suojellut saaret, jotka on luonnontilaisia, niin nämä on kyllä aika harvinaisia helmiä. Joo, täällä on Pyhtään saaristossa löytyy näitä. Tämä Pyhtäähän on muutenkin siinä mielessä niin kuin luonnon ystävän paikka, että paitsi täällä on tämä Itäisen Suomenlahden kansallispuisto, meillä on myös toinen kansallispuisto, joka on sitten taas ihan erilainen tuolla sisämaan puolella suoalue, Valkmusa-niminen kansallispuisto. Mutta yhteistä kuitenkin näillä molemmilla on se semmoinen rauha ja rauhoittuminen ja luonnosta voimaan saaminen ja voimaantuminen. Ja tässä sitä nyt kokee lämpimällä kalliolla meren äänessä. Luonnon merkitys korostuu meille kaikille nykypäivänä ja se, että Pyhtäällä on 2 kansallispuistoa ja Hangolla ei ole yhtään, niin se ei jätä mitään arvailujen varaa. Pyhtää vietään erän. Upean meriretken jälkeen jatkaa Kimmo tutkimustaan maan kamaralla, tai ainakin melkein. Tämä kaikki on tutkiva journalismin nimessä.
Hanko, niin tää on semmonen kokemus, mitä ei siellä päin tule koettu, että nyt kyllä menee taivaallisesta elämyksestä piste Pyhtäälle. Pyhtää ei ole pelkkä lomakohde, vaan tontteja löytyy runsaasti myös ympärivuotiseen asumiseen. Anna Jaakola ja Juha Koskinen rakensivat unelmakodin Pyhtäälle. Mistä te saatte tämän idean, että lähdette rakentaa tänne Pyhtäälle merenrannalle omaa lukaalia? No vaimo saa vastata siihen. Sehän oli vähän niin kuin vahinko melkein, että minä vähän kattelin noita kaikkia tontteja. Me asuttiin silloin isommassa kaupungissa ja täältä päin ollaan kuitenkin, tai minä olen täältä päin kotoisin. Ja sitten löytyikin tällainen tontti, mitä sitten päätettiin tulla katsomaan. Ja sitten loppu on historiaa sen jälkeen, kun tänne tultiin. Niin me oltiin kyllä molemmat ihan myytyjä siinä kohtaa. Että. Mä olen miettinyt just, että kun paljon puhutaan nykyään siitä, että pienet paikkakunnat näivettyy ja väki muuttaa kaupunkeihin, suurkaupunkeihin ja sinne se elämä keskittyy, niin jotenkin tässä viime aikoina on tullut semmoinen fiilis, että se ei kerro koko totuutta. Ja nyt kun juttelee teidänkaan, niin tulee semmoinen fiilis vielä vahvemmin. Ehkä me ollaan itsekin ihmetelty, että miksei ihmiset ole enemmän ymmärtänyt, että kuinka paljon tavallaan niin kuin vapautta eläminen kaupungin ulkopuolella voi tuoda tavallaan just sen vapaa-ajan ja harrastusten ja arjen suhteen. Mähän tulin siis Pyhtäälle tutkivan journalismin nimissä selvittämään, että onko Pyhtää uusi Hanko, kun puhutaan trendikkäistä paikoista, joita helsinkiläisetkin on suosinut lomakohteena. Ja jotenkin on herännyt mulla sellainen fiilis, että Pyhtää nousee niin kuin siellä täällä esille erilaisissa jutuissa, innovatiivisessa ajattelussa ja tämmöisessä. Niin mitä te ajattelette tästä mun hypoteesista? Saanko mä vastata? Saat. No, meidän mielestä Pyhtää ei ole Suomen uusi Hanko, vaan Pyhtää on Suomen Pyhtää. Ei ole toista samanlaista paikkaa, enkä mä vertaisi tätä mihinkään. Se on ihan totta. Pyhtää on Pyhtää ja mun mielestä ne ei tarvitse olla mitään muuta kuin Pyhtää. Tää on omaleimainen. Tää on omaleimainen paikka. Ihan oma juttuunsa. Tiedättekö mitä nyt niin tuli semmoinen vastaus, että mulla on jauhot suussa. Toi on todella niin vahva vastaus, että onko mä sit kysynyt ihan väärää kysymystä. Jotta Kimmo saa tutkimuksensa päätökseen, vaaditaan vielä pari kysymystä juuri aloittaneelta kunnanjohtaja Terhi Lindholmilta. Kun mietitään Pyhtäätä, miten se eroaa vaikka muista tästä lähialueen paikoista, niin mitkä on sun mielestä sen niin kuin Pyhtään vahvuudet? No kyllä tämä tällainen niin kuin, ympäristö tai tämmöinen kompaktius ja se erilaiset asuinympäristöt, mitä täällä on, niin se on tosi hienoa. Ja just se, että minkälaisia palveluita täällä on tarjota ja sitten se helpot yhteydet itään ja länteen Kotkan palveluihin ja sitten toisaalta pääkaupunkiseudulle, että kyllä täällä on kaikkea, mitä ihminen voi tarvita. Ja mä oon käynyt vähän nyt faktoja läpi ja tietenkin pitää paneutua heti niin kuin tärkeisiin lukuihin, eli veroprosenttiin. Ootko tietoinen, että mikä veroprosentti on A Pyhtäällä ja B Hangossa? No Pyhtään veroprosentti on 20,75 ja Hangon veroprosenttiin mä en nyt kyllä tiedä. No mä voin kertoa, että Hangon veroprosentti on 21,75. Prosenttia suurempi. Noniin, hyvä Pyhtää. Piste Pyhtäälle. Jos mä olisin semmoinen tyyppi, joka etsii loma-asuntoa ja valittavana on joko loma-asunto Pyhtäältä tai loma-asunto Hangosta merenrannalta, ja mä otin vertailuksi tämmöisen 84 kokoisen loma-asunnon, niin osaatko sanoa, että minkälainen hintaero on Pyhtään ja Hangon välillä? No, veikkaan, että se on aika iso se ero, mutta mitä hän nyt heittäisi? Sanoisinko, että puoleen hintaa saa Pyhtää? Aika lähellä, joo, kyllä. Pyhtäällä oli 165 000 ja Hangossa se oli lähemmäs 330 000. Okei, noniin. Pyhtää 5, Hanko 1. Niin, se vaataa hieno reissu alkaa tulee päätökseen ja täytyy sanoa, että vailla turhaa kaunistelua, niin tää on ollut mahtava reissu ja silmiä avaavaa päästä tavallaan kosketuksiin sen Pyhtään tosielämän kanssa. Mä oon päässyt kokemaan upeata merellistä luontoa, Kaunissaarta, mitä uskomaton historia siellä on. Ja ennen kaikkea nämä ihmiset, kenen kanssa mä oon saanut viettää täällä aikaa, se on semmonen, mikä jää mieleen, minkä mä vien tästä mukanani. Kulttuuritarjontahan täällä on aivan uskomattoman hieno.
Ja kun miettii, että paikkakunta on kooltaan pieni, niin se, että täällä on näin paljon tapahtumia, yhdessä tekemistä ja uusia ideoita, niin sitä ei tiedä, minkälaista tarinaa täältä Pyhtäältä tulee muutaman vuoden päästä. Mutta mähän lähdin tänne Pyhtäälle selvittämään tätä suurta journalistista kysymystä. Onko Pyhtää uusi Hanko? No, nyt reissun päätteeksi mulla alkaa olla vastaus valmiina. Aivan kuten Anne ja Juha sanoi, Pyhtää ei ole uusi Hanko. Pyhtää on Pyhtää. Nämä 2 paikkaa meren äärellä on aivan omanlaisiansa, ainutlaatuisiansa. Ja se on kummassakin oma identiteetti ja tekemisen meininki. Ja se on älyttömän hienoa. Ehkä kysymys kuuluukin, kumman sä koet omaksesi?